No niin, nyt sitä ollaan taas tultu tuolta Rääkkylästä tänne Joensuuhun ja mukkaan sattu melko neljä leippejä. Tässä on koko pakasti arkku täynnä kaikenlaista. Siellä on Lapin riesko, muhkuja, Vaasan ruispaloja, taikaruista, Lisseen ruispaloja, kaurapaloja, porkkana sämpylöitä ja sitten jotain rinkelisämpylöitä ja Lisseen ruispaloja. Patonkki siellä pohjalla. Ja tässä vielä puolikas pussi. Vaasan ruispalat. Rinkelisämpylä. Vaasan ruispalat. Rinkelisämpylä. Muhku. Oi, siellä on Lapin rieska. Hyvä rieska siinä noin. Siinä on tää ruispaloja. Ollut tarjouksessa. Siinäkin vähän lissee. Sitten täällä on tää Vatserin puikulata täysjyvää ruista. Ja sitten vähän tämmöstä, mitä tää on? Ruisriol, täyttä jyvää, Vatseri. Sanokaa Vatser, kun haluatte hyvää. Ja lisää puikuloita. Ja puikuloita. Ja puikuloita. Vaasan ruispalat, puikuloita. Mitäs siellä vielä? Kaura pakkaa, porkkana, mikä porkkana, sämpylät sinne vaan. Sekaan mahtuu kyllä, lissee porkkana sämpylä ja siinä sitten vielä taikaruista. Ja lissee taikaruista, ei se kyllä mitään hyviä tuo taikaruis. Tää ruispalat, ne on hyviä, niitä pitää syödä niin paljon kuin vettä. Ja kaura paahtopuikulla, nekin on hyviä ja tuossa on vielä juustosämpylät, nekin on loistotavaraa. Ja ruispaloja. Joko se pussi alkaa olla tyhjä? Eihän se vielä. Ja puikuloita. Ja sitten vielä sieltä lissee porkkana sämpylejä. Siellä sitten taas riölruista. Vieläkö siellä yksi on? No niin, ja Vaasan ruispalat, Suomen suosituin leipä. Siinä on vähän pakkas se leipä. Eikö sitten syömään?